yksi tärkeä tavoite minusta kasvatuksessa olisi se, että kasvatettaisiin lapsia, jolla on sisäinen turvallisuus ja terve itsetunto. Koska se itsetunto, sitähän me emme voi ottaa itsellemme. Jos päätän, että huomisesta alkaen mulla on terve itsetunto, niin eihän se sillä tavalla tunne. Vaan itsetunto on jotain sellaista, minkä me annamme toisillemme tai riistämme toisiltamme. Ja näin on jo silloin, kun ihminen on tämän korkuinen. Ja se jatkuu sitten koulussa, työpaikalla ja parisuhteessa ja niin edelleen. Joten yksi keskeinen kasvatustavoite on terveen itsetunnon antaminen lapsille.